No kielihän muuttuu aina ja mutanttikielen käsite on musta tosi jännä. Se, siinä on myös semmoinen ulottuvuus, että se on semmoiset kielet, jossa eri kielet kohtaa ja syntyy mutaatioiden kautta uusia kieliä, uusia ilmauksia, niin ne on jollain tapaa demokraattisempia kuin vanhat kielet, koska tavallaan kellään ei ole sitä niin kuin ainoan oikein kielen standardin hallitsijan asemaa. Että mä esimerkiksi tykkään portugalin ja espanjan kielen risteytyksestä portuñol, joka on semmoinen liukumo, että jotkut puhuu enemmän espanjaa ja jotkut puhuu enemmän portugalia ja sitten kaikki vähän sekoittaa keskenään ja suunnilleen niin kuin ymmärretään, mutta ei ole mitään niin kuin kunnollisia kriteereitä, että mikä on just oikea tapa sanoa jotain. Mutta se on semmoinen liukumo, jonka sisällä ihmiset puhuu ja toimii. Ja usein mä oon aika paljon viettänyt aikaa viime aikoina Brasiliassa ja sitten siellä taas usein espanjankielisten kanssa, niin sitten siinä usein ollaan just semmoisessa tilanteessa, että ihmiset puhuu vähän semmoista niin kuin espanjan ja portugalin mutanttikieltä, ja sitten mä usein sanon puolileikillä, mutta myös aivan täysin tosissaan, että tämä portuñol, tämä niin kuin hybridikieli, että se on niin kuin maailman demokraattisin kieli just sen takia, että siinä ei ole niitä auktoriteetteja samalla tavalla valvomassa, että mikä on täsmällisesti oikea kieli ja mikä ei ole. Nythän Euroopalla on aika iso mahdollisuus, jos eurooppalaiset osaa käyttää sitä, niin näiden kulttuuristen kohtaamisten kautta, joita liittyy siirtolaisuuteen, nyt viime aikoina vaikkapa nyt Välimeren yli tuleviin pakolaisiin, muihin siirtolaisiin, niin kuin siinä, että niistä kulttuurien kohtaamisista, joista tulee, niin niistä voisi löytää semmoista luovuutta. Ainahan niihin liittyy jännitteitä, joskus väkivaltaa, ja aina on liittynyt kulttuurien kohtaamiseen väkivaltaa ja jännitteitä, mutta myös luovuutta. Että miten voisi saada sen, kun kulttuurit kohtaa toisensa, että se kohtaamisen lopputulos olisi niin kuin enemmän kuin osiensa summa. Ja vähän niin kuin latinalaisessa Amerikassa vaikka Perussa on chicha-musiikki, jossa on, että pannaan taivanilaisia sähkökitaroita ja afrikkalaisia rytmejä ja andien säveliä ja sitten pannaan ne niin kuin yhteen sotkuun ja sitten se kuulostaa aluksi joidenkin mielestä, että voi ei, että tämä on tämmöistä ihme mutanttimusiikkia, että ei tätä, niin kuin, keskiluokka jaksanut ollenkaan sietää niin kuin alussa ja sitten huomattiin, että vau, että sieltä syntyy niin kuin fantastista luovuutta, kun niin kuin vaan eri kulttuurit kohtaa ja niitä niin kuin aletaan sotkea toisiinsa ja tulee jotain uutta ja jännittävää ja luovaa. Ja mä luulen, että täällä Suomessa ollaan vielä aika huonoja siinä, että osattaisiin suhtautua näihin kulttuurien kohtaamisiin, kielten kohtaamisiin, muihin kulttuurisiin kohtaamisiin sillä tavalla, että sitä niin kuin hybridiä ja fuusiota ja mestisaatiota ja niiden kohtaamisien tuloksia, mutaatioita, niin niitä kaikkia osattaisiin käyttää rikastuttamaan suomalaista kulttuuria, suomalaista kieltä, suomalaista kirjallisuutta, suomalaista politiikkaa, käytäntöjä siinä, miten Itä-Helsingissä vaikka selvitään niistä jännitteistä ja kahnauksia tulee ja väkivaltaakin tulee aivan varmasti vielä, niin että löydettäisiin myös se niin kuin luova puoli ja mitä kaikkea hienoa voi synnyttää siinä, kun tulee näitä kulttuurisia ja kielellisiä mutaatioita sitä kautta, kun kaikki liikkuu ja kulttuurit kohtaa. Joo. Yksi kiehtova ulottuvuus siinä niin kuin mutanttikielihommassa on mun mielestä se, että miten se tulee siitä, että kun kieltä käännetään kielestä toiseen, niin sit se aina niin kuin muuttuu siinä matkalla ja siinähän on joku analogia sitten ihan niin kuin biologistenkin mutaatioiden kanssa, että miten ne muutokset tapahtuu. Ja tämä niin kuin kääntäminen kieleltä toiselle, sitä ei kannata ajatella pelkästään niin kuin luonnollisten kielten, että käännetään nyt vaikka Suomesta Kiinaksi jotain tai Espanjasta Portugaliksi tai näin, vaan että käännetään vaikka feministisen liikkeen kieleltä
perinteisen työväenliikkeen kielelle tai käännetään niin kuin, homoliikkeen kieleltä ympäristöliikkeen kielelle, ja että mitkä on ne käsitteet ja mitkä on ne niin kuin, tavoitteet, mitä näillä liikkeillä on, niin siinäkin niin on niin kuin tavallaan erilaisia kielipelejä ja erilaisia kieliä. Ja jos me mietitään yhteiskunnallisia muutoksia ja sitä, miten demokratiaa tavoittelevat liikkeet kamppailee niiden tavoitteidensa puolesta, niin me ehkä helposti ajatellaan, että meillä on näitä erillisiä liikkeitä ja ne puhuu sitä niin kuin omaa kieltään, niillä on ne omat tavoitteet ja ainoa tapa sitten, millä ne voi jotenkin yhdistyä, että tulee joku johtaja, on se sitten Hugo Chavez tai Juan Perón tai joku niin kuin johtaja, joka yhdistää ne, koska ne ei muuten niin kuin pysty toimimaan yhdessä, muuten ne on vaan sekalainen joukko niin kuin liikkeitä, jotka ei saa mitään aikaiseksi. Mutta jos me ajatellaan niitä niin kuin mutaatioita ja kääntämistä, että ehkä ne pystyisi niin kuin keskenään kommunikoimaan sillä tavalla, että ne oppisi toisiltaan. Ja mitä enemmän ne niin kuin oppisi toisiltaan, että kääntää, että hei, nyt sulla on tommoset tavoitteet, mäpäs koitan kääntää ne sun tavoitteet itselleni ymmärrettäviksi. Ja olemaan avoin siinä prosessissa silleen, että mä voin muuttaa ainakin vähän omia tavoitteitani ja omaa identiteettiäni. Ei niin, että meistä joskus tulisi kokonaan samoja, mutta niin kuin, että vähän muuttua siinä, että me eletään sillain niiden mutaatioiden kautta. Ja sitten tämmöinen prosessi, joka muuttuu ja mutatoituu koko aikaan, niin ehkä se pystyisi löytämään niitä muutoksia ilman, että siihen tarvitaan sitä suurta johtajaa, joka johdattaa nämä erilliset liikkeet jonnekin, vaan nämä liikkeet voi oppimalla toisiltaan ja luomalla niitä mutaatioita ja yhdessä oppimisen prosesseja, niin edetä sillain vähän demokraattisemmin ja vähän niin kuin, autonomisemmin ilman sitä tarvetta, että sitten aina on joku niin kuin valtio tai johtaja tai puhemies niin kuin siellä, joka sitten yhdistää niitä. Et siinä mielessä se niin kuin mutaation käsite ja mutanttikielen käsite ja kääntämisen käsite, niin ne kaikki niin kuin, auttaa meitä pohtimaan sitä niin kuin liikkeiden keskinäistä yhteisymmärrystä ja yhdessä oppimista, joka on kuitenkin avain siihen, jos me halutaan luoda demokraattisia muutoksia demokraattisella tavalla ilman, että se tapahtuisi aina niin kuin autoritaaristen johtajien kautta. Bravo. Hyvä. Kiitos, muy bien.